Mä oon Helsinki-Vantaalla tällä hetkellä. Kello on 4:30 ja maanantai. Lähdin 10:30 Seinäjoelta aamulla junalla ja vaikka oli raiteille tullut lunta yöllä, niin aika yllättävän aikataulussa oli junat. Jäi 3 tuntia aikaa täällä lentokentällä, niin kävin tuossa loungeissa istumassa pari tuntia syömässä ja nauttimassa virvokkeita. 5 lähtee lento Wieniin ja siitä on sitten mä oon tilannut kuljetuksen sinne kentälle. Pitäisi olla kuljetus sitten Bratislavaan sieltä. 453 huonetta etsitään. Tämmönen. No niin, perille on saavuttu. Kello on 8 paikallista aikaa, eli 9 Suomen aikaa, ja kun lähdettiin Seinäjoelta siinä 10:30, niin sehän tarkoittaa, että 10,5 tuntia meni matkassa. Katoin tuossa kesällä ja alkusyksystä, että voisi jonkun live-keika heittää. Ja olin itse asiassa muutenkin tulossa tänne, olin varannut hotellit ja muut. Mutta sitten rupes pyöriin noita live-satelliitteja tähän, niin pelasin yhden sellaisen, toi semmonen kuin Battle of Vikings. Semmosen pelasin, se oli 20 sisäostolla rebuy-turnaus. Niin voitin siitä semmosen 1600 € paketin, mihin kuuluu 6 yötä hotellis, sitten main in bini 550 ja sitten tämmönen hospitality-paketti, mihin kuuluu kaikkea oheistapahtumia. Tää on yhtenä päivänä on lounas Unkarissa ja huomenna on pakohuonetta ja jotain kaupunkikierrosta ja sun muuta. Niin. Se sisältyy myös sitten tähän pakettiin. Et en tiedä kuinka paljon tulee käytyä näissä. Sain siis tämmösen tosta respasta. Bratislavahan tunnetaan lähinnä siis siitä, että aina kun Suomi tulee pelaa tänne jääkiekkoon, niin tulee pysti kotiin. MM 2011 ja 2019 Never Forget. Ja ilmaveivi totta kai. Saa nähdä kuinka pokerissa käy. Kannetaanko pysti himaan vai millain. Vaaditaanko ilmaveivin kaltaisia temppuja pokeriturnauksen voittoon? En tiedä. Taidan lähteä nyt katteleen kauppaa tai jotain ravintolaa, että jos sais jotain syötävää ja sit vois mennä aikaisin nukkumaan. Huomenna peleillä. Se oli ihan vieressä kauppa, niin kävi hakemaan vähän evästä. Vähän vettä ja omenamehu. Tämä patukka.
Joo, ei tullut eilen pelattua. Ihan hyvät yöunet. Äsken kävin aamupalalla tossa. Tarvitsisi tehdä pläänit, että mitä sitä tänään tehdään. Täällä olisi vaihtoehdot. Franken Hospitality-paketissa olisi tänään pakohuone. Mut ehkä me nyt skipataan se pakohuone heti kärkeen ja valitaan näistä pokeriturnauksista mieluummin joku. Main eventti alkaisi 1 A-päivä. Siihen mulla on jo lippu, mutta voi olla, että olisiko se sitten vasta vähän myöhemmin viikolla. Sitten olisi tämmönen 225 Hendon Mob Championship. Siihenkin taitaa olla... Kuinkahan monta aloituspäivää siihen? 3 aloituspäivää. Ja finaali olisi sitten torstaina. Mut sitten toi Heads Up-turnaus kyllä näyttäisi kans aika mielenkiintoiselta. 225 Heads Up-turnaus. Heads Up-turnauksia harvoin pääsee pelaamaan ja Meiniin ja tohon Hendon Moppiin kyllä pääsee sitten mukaan vielä myöhemminkin joko Leitrekillä tänään tai sitten myöhempiin päiviin. Mut Heads Up-turnaus. Sehän on paras pokerin muoto. Mä oon itse asiassa itekin aloittanut pokerissa voittamisen Heads Upissa. 17 vuotta sitten, vuonna 2007. Olin pelannut netissä rinkejä vähän aikaa, ehkä joitain kuukausia siinä, mutta ei tahtonut tulla oikein mistään mitään. Sitten siirroin kokeilemaan Heads Upia on-gameilla. Aloitin tasolta NL 100. And this table image guy, I know, he's pretty good, solid regular. He has been playing the games for a pretty long time. If I was like grinding out these No Limit 100 tables, I for sure wouldn't play him, but for the video's sake, I think... Ja siitä se sitten lähti. Voitin ekana kesänä muistaakseni NL 100:sta 14 tonnia sillä, että kävin kesätöissä Atrialla siinä samalla. Pelailin joku tunnin pari päivässä ja voitin 14 kiloa siinä parissa kuukaudessa. Sen jälkeen tuumasin, että ei välttämättä tuu sit seuraavana kesänä enää mentyä sinne Atrialle varrastikkuja askartelemaan. Mut joo, siitä lähti tosiaan Heads Upista oma pokeriura varsinaisesti käyntiin. Niin eiköhän me nyt siltä pohjalta yksi The Festivalin Heads Up-turnaus harjaa. Siihen ei oteta kuin 32 pelaajaa, että se voi olla, että siellä on liput jo mennyt, mutta ehkä se voisi olla se niin kuin ensimmäinen targetti, että mä lähden kohta tonne kasinolle käymään kattelee, että mitenkä niitä lippuja on jäljellä mihinkäkin turnauksiin. No niin, nyt on Heads Up-turnaukseen lippu taskussa. Oli lippu numero 9, että ei siihen nyt vielä ihan kaikkea lippuja oltu myyty. Tässä on nyt pari tuntia, 2,5 tuntia aikaa hioa strategiaa. Mä ajattelin, että vois katsella tossa vähän tommosia Raise Your Edgeiltä Heads Up-videoita. No niin, sit peleille. Huppiturnaus. 250 € buy-in. No niin, huppiturnaus taputeltu. Ensinnäkin oli tosi hauska vääntää huppia. Se on tosi hektistä kyllä verrattuna normipokeriturnauksiin, kun
missä istutaan yleensä ilman kortteja suurin osa ajasta. Ja hupissa joutuu pelaamaan kuitenkin käytännössä joka käden. Ei kerännyt hirveästi ottaa mitään käsiä ylös tai kuvailla siellä pelitilanteessa, mutta raportti tulee. Ja käsiä tulee, niin nämä tulee vähän ulkomuistista tässä, mutta ekalla kierroksella vastaan tuli Kreikan poika. Siinä kun alettiin pelata, niin mä kysyin jakajalta, että kun oli vähän epäselvää, että onko tää kerrasta poikki vai paras kolmesta. Jakaja siihen, että tää on kerrasta poikki. Ja Vihu kans komppasi siihen, että hän tietää, että tää on kerrasta poikki. Ajattelin siinä, että no okei. Ei oo kauhean pitkä turnaus. Sitten siinä kun oltiin pelattu hetki aikaa ja viereisestä pöydästä joku meni poikki, niin siellä ihmeteltiin samaa asiaa ja Floor tuli paikalle sitten selvittämään, että istukaapa alas ja peli jatkuu, että on paras kolmesta. Oli formaatin kanssa vähän epäselvää kaikilla, sekä jakajilla että pelaajilla. Mutta ei ollut kyllä todellakaan mikään nopea kisa. 16 paria aloitti ja meidän nopeimmat oli valmiita varmaan tunnissa. Me väännettiin melkein 4 tuntia Kreikan pojan kanssa. Oltiin kyllä ylivoimaisesti viimeinen pari, että ei siinä kellään muulla niin kauan mennyt, mutta oli kyllä pitkä matsi. Kreikan poika veti aika small ballia, että se ei halunnut rakentaa isoa pottia. Eikä tullut mitään setupia, että oltaisiin saatu aikaisemmin poikki se peli. Mutta se oli semmonen aika stiki kuitenkin, että ei sitä niinku, ei sitä voinut ihan mielinmäärin pakkaa ajella. Tai jos halus ajella, niin joutui pistämään merkkejä likoon. Mut sit taas se osasi kyllä foldaa käsiä. Mä taisin 2 kokoistakin bluffia ajaa siihen postfloppiin. Tossa muun muassa pyörii 1. No joo, mutta ettei liian pitkä analyysi tästä nyt tuu, niin sanotaan, että toisin kuin jalkapallossa viime viikolla, niin tällä kertaa Suomi 2, Kreikka 1 ja Timbe tokalle kierrokselle. Sitten tokalla kierroksella tuli vastaan, olisiko ollut joku britti tai joku. Tää oli pykälää agrompi Vihu, tää paineli kyllä 3 bettiä ja 4 bettiä ja check raisee ja tämmöstä. Ekan mä sain nopeasti poikki, kun siinä tuli semmonen paatti vastaan värisetappi. En saanut kyllä kaikkea siinä kädessä, mutta pääsin hyvään chip leadiin siinä ja sitten loput grindasin siitä aika nopeasti. Eli 1-0 tässä kohtaa. Sitten toinen erä tätä vastaan. Tää oli vähän pidempi. Tässä oli kerännyt blindit nousta jo. Olisiko ollut jo 400-800 taso. 15 tonnin aloitustäkki. Niin tuli semmonen käsi, missä tää limppaa buttonilta ja mä painan siihen sen joku 15 bbtä varmaan S7. Sitten tää sanoo, että tää pitää ottaa ja otti Kari 7 siitä kiinni. Ja se runnasi sen Karin siihen pöytään ja sai mut poikki tähän, mutta tää voittamalla olisi ollut kyllä joku 90-pinnanen jatkoon pääsy, vaikka ei olisikaan katkennut siis tohon, että kaveri coverasi tossa kohtaa. Mutta yhteen tässä kohtaa tilanne ja sitten viimeinen erä. Pelattiin ehkä 3. tasoa. Se oli ehkä 100-300 tasoa. Kaveri limppaa napilta. Mä tuun 7 kiloon. Sitten se tulee siihen 2,5 kilon limpraise. Ja mä painan siihen 7 loput, että 7 oli
6 tunnin huppigrindauksen aikana paras taskupari, mikä tuli itsellä. Ja sillä kädellä pääsin sitten arpomaan turnauselämästä. Ja tässä kohtaa valitettavasti kaverilla oli 9 ja Timbe laulukuoroon. Eli top 16 päästiin, mutta ei siitä eteenpäin. Mutta 6 tuntia sai jauhaa huppia 1 vartin tauolla, että oli kyllä aika hektistä ja varmaan ihan hyvät pohjat saa tosta lopputurnausviikkoa ja isomman ringin turnauksia ajatellen, kun pelaa tollain tosi intensiivisesti 6 tuntia huppia. Siellä on illalla joku Win the Button turnaus, niin taidan käydä sen räiskäsemässä sitten vielä tänään. Joo, ei kauheasti sanottavaa tosta Win the Buttonista. Pari tuntia sinne rimpuiltiin ja ei potin potti. Kello on 12, niin pääsee taas aikaisin nukkumaan ja huomenna katsotaan taas mitä pelataan.